Hei, nyt on aika palata lähiopetukseen 2 kuukauden tauon jälkeen. Eli nyt on se kuuluisa päivä 14.5. kun etäopetus loppuu. Se on siis 2 kuukautta melkeinpä kestänyt sieltä 18.3. lähtien. Mutta käytännössä mikään ei ole kuitenkaan ennallaan, eli nyt varmaan siellä katsojat ajattelee, että mennään taas Mikkolaan kouluun, niin kuin aina näissä korsotoiveen päivissä, mutta ei. Me mennään korsoon keskustaan tuonne Lumon lukioon, ja siellä olisi tarkoitus sitten viettää nämä 2 viimeistä viikkoa. Sen lisäksi mukana on aikamoinen luettelo kaikenlaisia erikoissääntöjä, lähtien käsienpesusta siihen, että kaikki tilat on pois käytöstä ja välineitä ei saa lainata kenellekään ja kaikkea tällaista. Katsotaan, miten se nyt sitten menee. Eiköhän lähdetä Lumoon. Sellainen huomiohan tässä tulee, että nyt vaikuttaa siltä, että me ollaan enää palaamassa tänne Mikkolaan kouluun sitten ollenkaan, koska tämä on meidän peruskoulu viimeinen kevät, niin ja se menee täällä Lumossa, niin hyvästi opiskelulle Mikkolan koulussa heitettiin jo silloin 17.3. Siis kyllä mä uskon, että mä sinne rakennukseen menen sisälle vielä, niin kuin voisi ajatella, että kyllä sinne vielä joskus tulee mentyä, mutta ei enää opiskelemaan. Se on aika lailla selvä. No niin, täällä on Jervo Boy pitkästä aikaa videolla. Long time no see. Kyllä. Ja siinähän se meidän koulu sitten on. Mitkä fiilikset Lumoon menosta? Vähän sekavat. Joo. Kyllä täällä on kivasti porukkaa. No joo, porukkaa on kyllä. Meillä on siis sellainen tilanne, että kaikki yläkoululaiset on täällä Lumossa ja sitten... Alakoululaiset vallotti Mikkolan. Jep. Se on niinku... siellä on kyllä niinku Nivalan luokka ja Tinon luokka, ne on yläkoulut, ne on siellä vielä. Ja Jopo on siellä ja N-luokka ja kaikki tämmöiset. Muuten me yläkoululaiset ollaan täällä ja alakoulukin on jaettu 2 rakennukseen, on Lyyra ja Vega erikseen, eli niiden välillä ei kuulilla. Eli siellä on YKK, Vega, Neviku. Ei me ihan niinkään, vaan ne on vähän sekas. Ai ihan sekas se kaikki. Juu, kaikki on sekas. Sitten täällä Lumossakin niin ollaan eri puolilla taloa. Meillä on luokka 304 täällä. Lyyrässä ja muualla kävellään aina portaat ylös. Niinku, no mut hei, täällä on hissi, mä voin mennä sillä ylös. Paiskuuden huikin. Mitä? Kuvaus pois. Ai, itse laitetaan sitten. Joo. Siinä oli hyvät pöytä, jalkapallopelit ja takaisin luokkaan. Meillä on semmonen lehti suunnitteilla nyt näiden viimeisten viikkojen aikana Lukossa. Kello on jo 12:30 ja ei ole vieläkään käyty syömässä MP. 0-5. Niin. Nyt ollaan täällä näin niinku A-osiossa. Tää on nimetty tällä, että A-piha on täällä näin ja sitten B-osio on tuolla. Muurahainen maassa. On otettu hirsipuuta ja esitetty kemian esitelmä. Katsotaan mihin päivät sitä eteenpäin. Kauan meillä on ulkoilla? 15 minuuttia. Kertakäyttöväline. Tuo veitsi on yksi... Sivellin. Mitä sinä saa voida leipää? Niin, tämmöset minikupit. Shotti on se. Otetaanpa shotti. Joo. Hankkalampi. Joo. Tää on kyllä joki. Tästä Lumosta voi sanoa, että ei ole edes matkaa sinne Ankkapuistoon, että se on niin tässä vieressä. Se on vähän niinku menis koulun pihalle. Joo. Lintujen ruokkiminen on kiellä. Siitä. Rahaa.
lähdetään kotiin tässä. Oli Jermupoin pyörälle käynyt vähän. Tämä pyörä oli kaatunut suoraan päin. Jep. No niin, siinä oli ensimmäinen koulupäivä lumossa. Otanpa viiva. No, suomalainen. Kyllä. No, moikka. Nyt kävi näköjään taas se klassikko, että jäi videon lopetus kokonaan kuvaamatta. Mutta tosiaan siinä oli ensimmäinen lähiopetuspäivä 2 kuukauden etätauon jälkeen. Näihin tunnelmiin se päättyi. Hei hei.